Tervetuloa uuden videopariin. Ajattelin, että heti alkuun voisin asentaa noin sumuvalot nyt tohon puskuriin kiinni. Huomenna aamulla, kun menen töihin, niin mä voisin käydä hakemassa sinne sitten polttimot jossain vaiheessa. Mut joo, pienellä vaivalla toi puskuri irti ja sitten nää lähtee laittaa sinne paikalleen. Ja tänne tulee sitten yksi ruuvikiinnitys. Porataan sitten tonne kuituun itse se reikä, mistä tulee sitten se ruuvi. Lähdetään asentamaan. Tuohon kohtaan tulisi sitten reikä ja siitä vaan ruuvi kiinni, niin se pysyy sitten siellä paikallaan. Nyt on niinku sumuvalaumpiot siellä paikallaan. Sit vaan puskuri takas tonne ja polttimot saa sitten ihan tuolta sisälokareiden kautta laitettu. Täällä on sitten tää yksi liitin, siihen tulee suoraan sitten poltin kiinni ja toinen puoli on sitten niinku täällä. Elikkä polttimot hommataan ja sit saa kytkettyä. Ja joo, tiiän toi konehuoneen sisäpuoli aivan karsee. Se on osittain tulleen maalattu, se pitäisi saada yhteen väriin, niin sit se olisi paljon siistimpi. Vanhat japanilaiset Toyota, kun joutuu nippusiteillä oikein kiinnittämään. Nyt on taas yksi ihan pikkujuttu hoidettu pois alta. Toi ei ollut tosiaan mikään kummosempi homma, mutta mä en vielä ollut sitä tehnyt, kun mulla ei ollut polttimoita. Mut nyt kun on asennettu tohon, niin mä käyn hommaamassa polttimot ja laitan kiinni, niin se on sitten siinä. Chaserin suhteen olisi niinku ajatus, että konehuoneen puolelle pitäisi putsailla ja alustaa pitäisi putsailla ja ylipäätänsä niinku pitää siistinä vähän tota. Totta kai nyt tulee muuttumaan sitten koriltaan, tulee uudet etulokarit, takaluksut, ovipalat, takas poikkausajatus vaihtaa sinne, vanteet pitää hommata. Mä en yhtään tiedä vielä, että minkä tyyliset uudet vörkit oikeilla spekseillä, maksaa 4 000, ei haluaisi välttämättä niin paljon nyt vanteisiin laittaa, spacereitäkään ei halua sinne väliin laittaa, niin tota, jäädään katsomaan, että mitä niiltä osin sitten keksitään. Sitten ylipäätänsä vielä, että minkä värinen tästä tulee ensi vuonna. Siihenkin on niin monta eri vaihtoehtoa, että mitä se voisi oikein olla. Tällä viikolla on hyvä keli, muutama päivä ajalla sillä töihin ja me lähdetään Inkakaan torstai-illalla Pariisiin päin. Ollaan siellä sitten ihan ilta myöhään. Meillä on sitten perjantai-lauantai-päivä aikaa olla kokonaan niin kuin tutustumassa ylipäätänsä niin kuin kaupunkiin ja mitä kaikkea siellä nyt on. Ollaan tosi harvoin käyty missään ulkomailla, niin tää tuli tämmösenä pikkulomana sitten tähän väliin. Tullaan sitten heti sunnuntai-aamulla takaisin, elikkä lento on täällä Suomessa sitten joskus kympin aikaa varmaan puolen päivän aikoihin. Eli semmonen pikku pikainen loma, koska ei skideekään viitti sen pidemmäksi jättää mihinkään hoitoon. Täältä voidaan vielä vilkaista tätä putkistoa. Pitäis ottaa nosturille ja katsoa sitten kokonaisuudessaan se, miltä näyttää, mut aika hyvin tästä näkee. Ja on muuten hyvää saumaa. A few moments later. Sehän lähti hyvin. Rupes lämmöt nousemaan ja jätti tähän motorin varrelle. Täältä nyt ainakin tulee nesteet läpi ja joo, soitin tosta eri hinaukselle, niin tulee hakemaan mukavasti tässä motorin varrella. Olisi ollut kilometri tonne levähdyspaikkaan, mut ei pystynyt, oli jo 100 asteen paikkeilla noin vähän päällekin lämmöt, niin piti pysähtyä heti. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. No niin, perillä oltais ja eri hinauksen kaverikin muistaa jo osoitteen ulkoa, ei tarvinnut kertoakaan mitään, niin tuttu paikka. Moi Benkku. Moi. Isi ei päässyt töihin.
No niin, nyt olisi työpäivä taputeltu ja nyt on saatu vähän vilkaista tonne Chaserin konepellin alle. Mä otin tosta vesileet kun valmiiksi, huuhdellaan vähän sitä konehuonetta sieltä ja sitten mä nappaan ton vesiventtiili sieltä, mistä se suhistata jäähdytin nestettä sitten läpi. Tuossa ainakin muutama harrastaja, kenellä on ainakin posahtanut tai mennyt rikki tää, niin tämän nappaan tosta irti ja tilasin itse asiassa uuden tänään ja katsotaan onko siellä joku selkeä vuotokohta. Mutta aika selkeästi on siitä vuotanut joka puolelle ja tosiaan kun auto vedi sivulle, niin huomasin kun täältä sitä ruiski menemään. Elikkä tosta nyt niinku eka letku. Noniin, eli siinähän se oli. Kattakaa nyt, jos mä tosta ihan kevyesti otan, niin tää musertuu vaan käteen. Tää on tämmönen tosi hauras, murenee käsi. Ekasta letkun päästä otettu palat irti mureni kokonaisuudessaan tonne. Ja katoin sillä lailla, ettei päästä tonne letku sisälle sitten murenemaan. Sitten tosta noin kaksi pulttia pois ja toi klemmari ja toi letku sitten veke. Elikkä tää letkupää on niinku ihan ehjä. Ja tää sitten mureni. Ihan mielenkiinnosta haluan kokeilla, että no joo, kyllähän tääkin ihan tämmöstä kevyesti kun tosta nappaa. Tää tuntuu, että tää tämmönen märkä pahvi. Tosi pehmeä oloinen. Tosta ihan kevyesti kiinni. Tää vaan murenee. Konehuonetta nyt vähän huuhdeltu, osa on nyt tilattu, osa otettu irti, eli jäädään vaan oottelemaan, että osa tulee ja saadaan asennettu se sinne paikolleen. Sen jälkeen nesteet sisälle ja katsoa, että kaikki olisi kondiksessa. Toivotaan ainakin niin. Piti tänään hakea myös noin sumuvalopolttimot tuon chaseriin, mutta se unohtui sitten täysin kokonaan ton takia, niin katsotaan ne sitten jossain vaiheessa. Laitetaan toi ensin ajokuntoon ja tsekataan sitten ne polttimot.